Moikka kaikille! Eli seuraavaksi teidän tulisi ryhmänä suorittaa keholla erilaisia tehtäviä. Ja täältä tulee teille ohjeet, mitä teidän tulisi tehdä. Eli ensimmäiseksi muodostakaa kirjain I. Sen jälkeen muodostakaa kirjain A. Sen jälkeen kirjain H. Sitten kirjain M. Sen jälkeen kirjain X. Sen jälkeen kirjain O. Ja vähän vaikeutetaan. Koittakaa seuraavaksi tehdä kirjain Ä.